Kerron voittajan myöhemmin. Jantunen. Markkanen. Kamua screenaa. Markkanen kolmonen screenin takaa. Naulaa! Meillä on Lauri Markkanen, teillä ei. Siinä kylmä fakta. Peli tasoin. 4. piste nyt siis viivalta. Markkanen vastaa Bako. Jantunen yrittää ottaa asemaa, ei sitä kuitenkaan saa. Tai ainakaan saa pallointe. Markkanen haastaa Bakon ja tekee sitten näin. Seppälä. Tuplapalloskrini tarjoulu, mutta Seppälä toivoo Markkasen pois. Seppälä ulos. Markkanen koppaa heittää ja naula on se helpon näköistä. Lauri Markkanen. Gustafsson. Kamua hukkaa pallon hetkellisesti. Pitää sen omillaan ja ruokkii Markkasen. Ai että nuo menetysharhautukset tekevät hyvää, kun ne siis Suomelle tapahtuvat. Belgia aivan kaauksesta Suomen vaihtavaa puolustusta vastaan. Huema rukous. Hela. Markkanen levypallo, Markkanen pystysyöttöä ja Maxson ilmaan! Ja Kamua donkkaa. Nyt oli millintarkka syöttö Maxsonilta. Toisin kuin mitä ehkä nähtiin sen ensimmäisessä ottelussa, jonka takia Laurin älläri oli vähän kauniimpi nyt. Iselle. Madsen. Saliin kurlaa, Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa, Lauri Markkanen. Hyvä riisto Markkanen, erinomaiset kädet Valtosella. Madsen vierelleen Seppälä Saliin. Seppälälle ja Markkanen screenaa. Markkanen poppaa, Markkanen heittää, Markkanen naulaa jälleen. No niin, Lauri Markkanen 29 pistettä.